Isonahti on kylä, joka on Muurmessa. Siellä on noin 450 asukasta ja koulu, jossa on noin 50 oppilasta. Isolahteen kuuluu myös kylän yhdistys, joka päättää Isolahden asioista. Ennen Isolahdessa oli paljon maatiloja. Viime vuosien aikana Isolahteen on rakennettu paljon omakotitaloja ja asukasmäärä on kasvanut. Isolahti sijaitsee noin 15 kilometriä Jyväskylän keskustasta. Muurmeen on matkaa noin 13 kilometriä. Isolahden kyläyhdistyksessä sihteeri on semmoinen henkilö, joka kirjoittaa muistioita ja merkkaa ylös, että mitä on päällä. Minkälaista on sihteerin työ? Aika paljon semmoista kirjoittamista ja asioiden mieleen painamista, mutta meidän yhdistyksessä mä ainakin pääsen tekemään sitten vähän muitakin juttuja, kun mä päivitän meidän nettisivuja ja vähän teen semmoista meidän tiedotusta sinne. Ohessa, niin välillä pääsee kirjoittamisen lisäksi tekemään kuviakin. No, mutta hauskaa. Mä oon viihtynyt jo useamman vuoden siellä mukana. Me päästään niinku miettimään niitä juttuja, mitä me täällä kylällä voitaisiin tehdä yhteiseksi hyväksi ja miten voitaisiin tehdä tästä mahdollisimman kivaa paikkaa.